Hyvää päivää. Ihanaa, kun meitä on niin paljon täällä. Mä oon Elina Gusatinski, johtava asiantuntija Kulttuurisäätiössä, ja vierelläni on Laura Koskimies, joka edustaa Innolinkia. Innolink auttoi toteuttamaan tämän meidän selvityksen 2 vuotta sitten ja nyt myös. Mukava olla täällä kertomassa teillä näitä tuloksia tänään. Vähän kaikuun. Mä otan tämän vien pois. Yes. Mä voisin vähän alkuun pohjustaa ensin sitä, että miten tämä selvitys on tehty. Eli meillä on tosiaan tässä kohderyhmänä satunnaisotannalla valitut henkilöt, joiden äidinkieleksi väestörekisteriin on merkitty venäjän kieli. Ja nämä henkilöt ovat vähintään 20-vuotiaita. Tässä tutkimuksessa me tehtiin 1000 vastauksen edustava näyte, ja tämä on edustava siis suuralueittain, iän ja sukupuolen mukaan, eli vastaa näiden demografisten seikkojen puitteissa Suomen venäjänkielisen väestön todellista koostumusta. Ja tämä toteutettiin puhelinhaastatteluilla tuossa huhti-kesäkuussa 2024. Ja kuten tässä on jo mainittu, niin aikaisempi selvitys vastaavanlainen toteutettiin 2 vuotta sitten. Ja tämä on siten osin seurantatutkimus ja pystytään vertailemaan muutoksia ja kehityskulkuja tuohon 2 vuoden takaiseen. Lisäksi meillä on useita kysymyksiä, jotka vastaavat valtioneuvoston toteuttamaa kansalaispulssi-kyselytutkimusta, ja sen myötä voidaan vertailla tuloksia myös koko väestön mielipiteisiin useissa kysymyksissä, mikä tuo mielenkiintoista vertailupintaa. Lisäksi meillä on myös yksi kysymys Ylen teettämästä uutisarvostukset tutkimuksesta, ja tässäkin me voidaan nyt sitten vertailla koko väestön mielipiteisiin, venäjänkielisten mielipiteitä. Tuossa mainittiin jo aikaisemmin, että jonkun verran enemmän oli kieltäytymisiä haastatteluista tänä vuonna, eli 41% niistä, jotka tavoitettiin puhelimitse, kieltäytyivät vastaamasta. Ja tämä on tosiaan noussut tämä katoprosentti 2 vuoden takaisesta aika merkittävästikin. Joo, ja se varmasti niin kuin siihen heijastuu myös yhteiskunnallisia muutoksia, poliittisia muutoksia Suomessa, ja venäjänkieliset ovat todennäköisesti yhä varovaisempia osallistuvan tutkimuksiin, erityisesti tilanteissa, joissa heidän vastaukset voidaan tulkita poliittisesti. Katsotaan ihan lyhyesti vastaajien taustatietoja. Eli kuten mainitsin, niin suuraluetasolla vastaukset edustivat venäjänkielisten todellista asuinjakaumaa, ja tästä nähdään nyt aluejakauma siten, että mukana on tuo tämän vuoden tumman sinisellä tai sinisellä, ja harmaalla näkyy sitten, minkälaiset jakaumat oli 2 vuotta sitten, ja nähdään, että ollaan tosiaan hyvin samoissa määrissä. Sukupuolen osalta myös ollaan hyvinkin samaissa lukemissa kuin 2 vuotta sitten. Hieman enemmän tosiaan naisia on tässä väestöryhmässä. Täytyy vaan sanoa, että se 41 ja 60 on 101, mutta se johtuu siitä, että siinä pyöristykset ovat niin hassuja, että niitä menee välillä näin päällekkäin. Ja sitten ikäryhmä myöskin tässä näkyvissä, ja nähdään, että ollaan aika samanlaisissa osuuksissa kuin 2 vuotta sitten, että hieman enemmän nyt tänä vuonna on näitä 30-39-vuotiaita ja hiukan vähemmän sitten 40-vuotiaita vastaajia mukana. Mutta suurin piirtein samoissa lukemissa mennään. Vastaajilta tiedusteltiin heidän koulutustaustaa. Tästä nähdään, että hiukan muutoksia 2 vuoden takaiseen, mutta edelleen paljon on korkeakoulutettuja henkilöitä vastaajissa. Sitten hieman nykyistä elämäntilannetta, mikä myös taustatietona meillä kysyttiin. Aika samoissa mennään kuin 2 vuotta sitten, eli valtaosin oli työssä käyviä vastaajia. Jonkun verran myös sitten muunlaisessa elämäntilanteissa olevia henkilöitä.
Ja sitten syntymämaata tiedusteltiin myöskin taustatietona, ja tässäkin ollaan hyvin linjassa sen kanssa, mitä 2 vuotta sittenkin meidän vastaajat, minkälaiset taustamaat heillä olivat. Ja Neuvostoliitto valtaosin ja sitten jonkun verran Venäjällä syntyneitä. Ehkä tässä kohtaa vielä mainitaan, että tänä vuonna meillä ei ollut mahdollista vastata suomeksi, eli mikäli henkilö ei sitten jostain syystä osannut tai halunnut vastata venäjän kielellä, niin tänä vuonna se ei sitten tosiaan ollut mahdollista suomeksi vastata. 2 vuotta sitten tarjottiin myös tämä mahdollisuus ja muutama sen käytti. Ja sitten vielä taustatietona kysyttiin, että kuinka pitkään on asunut Suomessa ja mikä oli pääasiallinen syy Suomeen muutolla. Ja näissäkin ollaan hyvin linjassa 2 vuoden takaisten tulosten kanssa. Ja tässä näkyy, niin kuin huomattiin viime kerralla 2 vuotta sitten, että jos ennen erityyppisessä tutkimuksessa suurin ryhmä on ollut paluumuuttajat tai suomalaisia juuria omaavat, niin tällä hetkellä jo ihan selkeästi näkee, että tämä suhdanne muuttuu ja enemmän on työnperäistä muuttoa. Ja tulee olemaan näin varmasti jatkossakin. Sitten kysyttiin myös kansalaisuustilanne vastaajalta ja ollaan hyvin samoissa jakaumissa jälleen kuin 2 vuotta sitten. Valtaosin vastaajat ovat joko sekä Suomen että Venäjän kansalaisia tai sitten vain Venäjän kansalaisia. Ja taustatietona kysyttiin myös suomen tai ruotsin osaamista. Keskiarvot näkyvät tuossa oikealla puolella ja tosiaan suomen kieltä puhutaan paremmin kuin ruotsin kieltä. Ja nyt siirrytään jo tuloksiin. Kuten viime kerralla osallisuutta ja kotouttamista koskevat väittämät esitettiin ihan samanlaisina. Vastaajia pyydettiin arvioimaan näkemyksien esitetyistä väittämistä asteikoilla 1-5, jossa 1 on täysin eri mieltä ja 5 täysin samaa mieltä. Ja useimmin samaa mieltä oltiin väittämän kanssa, tunnen oloni kotoisaksi omalla asuinalueellani. Ja myös voin avoimesti tuoda esiin omia mielipiteeni ja ajatuksiani on ollut niin kuin sellainen, josta ihmiset ovat samaa mieltä, mikä on ihan hyvä tulos. Vastaajat arvioivat vähiten seuraavansa aktiivisesti Suomen yhteiskunnallisia asioita sekä kokevansa olevansa yhdenvertaisessa asemassa kantasuomalaisten kanssa. Ja on huomionarvoista, että kaikki osallisuutta ja kotouttamista koskevien väittämien keskiarvot ovat laskeneet vuodesta 2022, mutta ovat edelleen positiivisia. Suomen yhteiskunnallisen asioiden aktiivinen seuraaminen on erityistä väittämistä matalimmalla tasolla, mihin tulisi kiinnittää huomiota, niin kuin Teuvo tässä omassa puheenvuorossa on myös nostanut. Ja jos katsotaan tätä osiota, niin taustamuuttajien perusteella tulokset ovat enimmäkseen samankaltaisia kuin vuonna 2022. Suomessa asuminen pituus vaikutti moniin väittämiin, mutta ei aina johdonmukaisesti. Esimerkiksi pidempään Suomessa asuneet kokivat useammin olevansa yhdenvertaisessa asemassa kantasuomalaisten kanssa, mutta kokemus yhteiskunnan oikeudenmukaisuudesta oli vahvimmillaan vasta vähän aikaan maassa asuneissa. Hyvä suomen kielen taito vaikutti vahvasti siihen, kuinka yhdenvertaisesti vastaajat kokivat itsensä kantasuomalaisten kanssa ja miten hyvin he tunsivat olevansa osa suomalaista yhteiskuntaa. Ja kiinnostus Suomen yhteiskunnallisiin asioiden seuraamiseen on yleisempää niiden keskuudessa, jotka osasivat Suomea hyvin. Ja myös tietysti Suomen kansalaisuus on vaikuttanut positiivisesti moniin asioihin.
Hyvä. Mennään sitten tähän luottamukseen. Eli vastaajia pyydettiin arvioimaan omaa luottamustaan eri suomalaisen yhteiskunnan instituutioita kohtaan, ja asteikko oli tässä myöskin 1–5. Tässä näkyy nyt ensin kokonaistulokset, eli keskiarvot. Nähdään, että eniten keskimäärin luotetaan selkeästi Suomen poliisiin, Suomen armeijaan, koulutusjärjestelmään ja oikeusjärjestelmään. Ei olla toki ihan 5 asti, mutta kuitenkin oikein hyvät keskiarvot, eli sinne 4 tai yli. Sitten taas täällä ihan häntäpäässä heikoin tulos on NATOon kohdistuvalla luottamuksella, eli se on oikeastaan voi sanoa hyvinkin matalaa. Ja täällä myöskin melko matalalla tasolla, eli 3. ollaan tosiaan Suomen median osalta, Suomen hallituksen ja suomalaisten puolueiden osalta. Tämmöinen tärkeä huomioitava seikka vielä se, että yhdenvertaisuusvaltuutettua kohtaan koettua luottamusta arvioivat ainoastaan noin puolet kaikista vastaajista, eli sellaiset vastaajat, jotka eivät tunteneet tätä toimijaa, eivät sitä myöskään arvioineet. Eli tästä voidaan päätellä, että yhdenvertaisuusvaltuutettu on melko tuntematon instituutio monille venäjänkielisille. Katsotaan sitten kehitystä 2 vuoden takaisesta. Kaikki muut paitsi yhdenvertaisuusvaltuutettu ja NATO ovat tosiaan sellaisia toimijoita, joita kohtaan myös 2 vuotta sitten arvioitiin luottamusta. Nähdään, että kaikki ovat laskusuunnassa. Osa vähän ja osa enemmän. Semmoisia, mitkä ovat huomattavasti laskeneet, ovat esimerkiksi luottamus Suomen hallitusta ja suomalaisia puolueita kohtaan. Siellä on puolen yksikön tai reilukin puolen yksikön laskua. Joissain toimijoissa lasku on hyvin pientä, kuten täällä poliisia kohtaan tunnetussa luottamuksessa. Kaiken kaikkiaan kuitenkin laskusuunnassa valitettavasti ollaan. No, sitten me pystyttiin myös vertailemaan näitä tuloksia koko väestön vastaaviin tuloksiin. Ja tästä nähdään myös, että eroavaisuuksia löytyy. Eli tähän kuvaan on nyt otettu osuudet niistä vastaajista, näistä 2 verrokkiryhmästä, eli venäjänkielisistä ja koko väestöstä, jotka olivat arvioineet omaa luottamustaan kyseistä toimijaa kohtaan joko melko tai erittäin vahvaksi. Ja nähdään, että eroja tosiaan joissain on ihan huomattavasti, eli esimerkiksi täällä näkyy NATO, täällä viimeisimpänä. Ero on valtaisa, eli koko väestön osalta vahvasti tai melko vahvasti luottaa melkein 80% ja venäjänkielisistä 28%, eli siinä on iso ero. Myös Suomen mediaa kohtaan tunnetussa luottamuksessa ero on huomattava venäjänkielisten ja koko väestön välillä. Joissain toimijoissa taas ero on hyvin pieni, kuten vaikka poliisia kohtaan tunnetussa luottamuksessa tuolla ylimpänä. Joo, ja venäjänkielisten keskuudessa luottamus median on huomattu jo 2 vuotta sitten, että on alhainen, ja se on laskenut edelleen, niin kuin näimme. Vain 34% vastaajista ilmoitti luottavansa median erittäin tai melko vahvasti, kun taas 32% luottaa siihen erittäin tai melko heikosti. Erityisen huomion me kiinnitimme tänä vuonna tähän kysymykseen, kun huomattiin myös, että luottamus muihin instituutioihin on aika hyvin käsi kädessä kulkee sen medialuottamuksen kanssa. Ja se on otettu Kulttuurisäätiössä keskeiseksi teemaksi, ja myös Huoltovarmuuskeskukselle se on tärkeä teema, joten aihetta syvennettiin sitten vielä avoimille kysymyksille, joita esitettiin osalle vastaajia. Ne, jotka vastasivat, että he eivät luota tai luottavat heikosti tähän kysymykseen, annettiin niin kuin jatkokysymys siitä, mitä heikentää heidän luottamusta, ja melkein kaikki
suostuivat vastaamaan tähän kysymykseen. Saatiin 274 vastausta ja niitä analysoitiin, ja 6 teemaa, joita me tähän nostettiin, toistuivat useammin. Tiedon esittäminen on yksipuolisuus, median riippuvuus, valehtelu, USA:n tai Naton käskytys, Venäjän vastaisuus ja ristiriita muiden maiden uutisoinnin kanssa. Ja seuraavassa diassa näytetään, mitkä olivat tyypilliset, tämän ryhmän niin kuin kuuluviin tyypilliset vastaukset. Niin tuossa voi niitä nähdä. Vastaavasti me olemme kysyneet niiltä, jotka luottavat paljon, vastasivat 4 tai 5 siihen kysymykseen, niin samalla tavalla heiltä kysyttiin tarkentava kysymys, että mikä vahvistaa heidän kohdalla luottamuksen suomalaiseen mediaan. Siinä on myös saatu hyvin vastauksia, ja he pitivät ja kertoivat, että heidän mielestä nämä teemat olivat niin kuin toistuvasti siinä esille, että itse asiassa ne teemat olivat melkein vastakaikkua niin kuin sille ensimmäiselle ryhmälle. Ja luottamusarvioihin vaikutti myös se, että Suomi nähtiin muutenkin niin kuin demokraattisena maana, ja sen takia niin kuin luottamus median ja luottamus instituutioihin on ollut heille ihan selkeä. Ja tässä on ne tyypillisimmät sitaatit niistä vastauksista. Sitten myös meillä oli tärkeää selvittää, että mitkä ovat seurattuimmat uutismediat, ja tutkimuksen sisällyttiin sitä uutena aiheena. Pyydettiin ihan vapaasti kertomaan 3 eniten seuraamansa uutismediaa, ja haastattelijat kategorisoivat esitetyt mediat alla kuvatun mukaisesti. Heille ei tarjottu mitään, mutta haastattelijoilla oli valmiiksi eri kategoriat, kun he kuulivat esimerkiksi BBC:n, että tiesivät, että se pitää laittaa kategorian kansainväliset mediat ja niin poispäin. Ylivoimaisesti seuratuin uutismedia on Ylen uutiset, jota seurasi 63% vastaajista, ja nehän vastasi niin kuin ne kolme seuratuinta. Seuraavaksi kansainvälinen media tuli 27%, venäläinen media 1/4 on sanonut, että seuraavat sitä, sekä Venäjältä painutta media, se oli erillinen meille. Päätettiin, että niin kuin erilliseksi sitä niin kuin otetaan. Viimeksi, kun meillä oli jotain selvityksiä menneinä aikoinaan, niin tuli paljon kritiikkiä siitä, että kun kysyttiin venäläistä mediata, niin siinä ei erotettu. Nyt on helpompaa erottaa ihan sen takia, että monet lähtivät pois Venäjältä. Ja sitten myös erillinen kysymys on ollut arvio niin kuin luottamuksesta yksittäisiä uutismedioita kohtaan. Asteikoilla 1-5 erittäin epäluottava oli 1 ja 5 erittäin luottava. En osaa sanoa vastauksia, jotka ovat tässä graafissa sinisellä, niin niitä joissakin tapauksissa annettiin runsaasti. Esimerkiksi MTV-luottavuutta valtaosa vastaajista ei osannut arvioida. Niin kuin näkee, että media Venäjällä on 25% ei osanneet, tai 24 eivät osanneet arvioida. Venäjänkielisten luottamus esittyihin uutismedioihin jäi kautaltaan alle 3,5 keskiarvoa.
Luotettavimpana pidettiin Ylen uutisia, Helsingin Sanomat, maakuntalehdet ja Yle Novosti arvioitiin suhteellisen korkealle. Venäjältä painut media sai keskimäärin saman luottamustason kuin suomalaiset uutismediat, mutta taas venäläinen valtiollinen media arvioitiin heikommin. Niin kuin tuossa me ollaan kerrottu, että uutismedioiden luottavuus vertailtiin Ylen uutisarvoitukset 2023 tutkimuksen tuloksiin. Meillä on eroavaisuuksia siinä mielessä, että esimerkiksi meillä Helsingin Sanomat ja maakuntalehdet me pistettiin saman kategorian Ylellä, ne oli erikseen. Samoin, Arja, iltapäivälehdet meillä kanssa olivat niin kuin yhtenä klöntinä, mutta kuitenkin niin kuin tuloksista näkee, että venäjänkieliset luottavat suomalaisiin medioihin vähemmän. Ja tässä niin kuin otettiin vain niitä, jotka luottivat paljon tai jonkin verran, tai luottivat suomalaisen median 4-5 antoivat, niin ne on aika pieniä ryhmiä kuitenkin. Myös me päätettiin, että koko aineistoa me yritetään katsoa sen läpi, miten eri vastaajat ovat vastanneet siihen luottamusmedian kysymykseen. Kun tarkastettiin yleisen Suomen median kohtaan tunnetun luottamuksen ja yksittäisiä uutismedioiden kohtaan tunnetun luottamuksen välistä vaikutusta, tulos oli selkeä. Jos luottaa heikosti suomalaiseen median, yleisesti luottaa myös heikosti yksittäisiin suomalaisiin medioihin ja paremmin venäläiseen median ja toisinpäin. Venäjän media seurataan eniten Pohjois- ja Itä-Suomessa, iäkkäämmissä ikäryhmissä ja Suomessa pitkään asuneiden keskuudessa. Kokonaisuudessa Venäjän media on saanut myös heikot arviot luottamuksen osalta, mutta avoimissa vastauksissa toistuukin usein näkemys, jonka mukaan kaikki mediat valehtelevat ja ovat täynnä propagandaa. Hyvä. Mennään sitten ajankohtaisiin aiheisiin. Mä katsoin kelloa, että meidän pitää pistää vähän vauhtia tähän meidän esitykseen, että ehditään kaikki tulokset käydä läpi. Katsotaan ensin syrjintäkokemuksia. Kysyttiin vastaajilta, että koetko, että Ukrainan sota on aiheuttanut syrjintää tai vihapuhetta sinua kohtaan, koska puhut venäjää. Ja tämä kysymys esitettiin myös 2 vuotta sitten. Valitettavasti näyttää siltä, että syrjintäkokemukset ovat yleistyneet, eli tuossa näkyy tuo kyllä-palkki on kasvanut melkein 10% 2 vuoden takaisesta. Eli siinä on tämmöinen selkeä negatiivinen tulos. Sitten muita ajankohtaisia aiheita liittyen sotaan, NATOon ja yleisesti Suomen toimintaan. Vastaajia pyydettiin arvioimaan omaa huolta näissä esitetyissä aiheissa. Ja asteikko oli tosiaan taas 1–5, kuinka huolissaan näistä aiheista on. Tässä näkyy taas ihan keskiarvot, eli keskimäärin venäjänkieliset ovat eniten näistä esitetyistä aiheista huolissaan siitä, että sota laajenee Ukrainasta. Ja tätä sodan laajenemista tiedusteltiin jo 2 vuotta sitten, ja silloin keskiarvoksi muodostui 3,3, eli huoli sodan laajenemisesta on siis kasvanut myös 2 vuoden takaisesta. Ja tätä pystyttiin myös vertaamaan Kansalaispulssin kautta koko väestön tuloksiin, ja nähdään, että venäjänkieliset ovat koko väestöön verrattuna enemmän huolissaan sodan laajenemisesta. Sen sijaan he ovat vähemmän huolissaan siitä, että Venäjä pyrkii vaikuttamaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Sitten uusi kysymys nyt liittyen Suomen NATO-jäsenyyteen, jota tosiaan silloin 2 vuotta sitten ei ollut vielä mahdollista kysyä. Kysyimme vastaajilta, että millä tavalla Suomen NATO-jäsenyys vaikuttaa heidän omaan turvallisuuden tunteeseensa.
Tässä nähdään nyt tulokset keskiarvoina venäjänkielisten osalta tässä ylhäällä, ja tässä alapuolella näkyy kansalaispulssista, eli koko väestön vastaavat tulokset. Nähdään, että tuloksissa on aika suuri ero. Venäjänkielisistä vajaa 40% kokee sen heikentäneen omaa turvallisuuden tunnettaan, että Suomi on liittynyt NATOon. Aika iso osuus täällä on tämmöistä ei-vaikuta-kategoriaa, jota taas koko väestössä on ollut hyvin pieni osuus. Ja venäjänkielisistä noin 1/5 taas on sitä mieltä, että se on vahvistanut omaa turvallisuuden tunnetta. Täällä koko väestössä nähdään, että valtaosa on kokenut NATO-jäsenyyden vahvistavan omaa turvallisuuden tunnetta, eli on selkeä ero. No sitten samalla tavalla kuin muitakin kysymyksiä, niin myös tätä kysymystä me katsottiin sen mukaan, että miten vastaajat luottavat Suomen mediaan. Ja tästä nähdään, että semmoiset henkilöt venäjänkielisissä, jotka vahvasti luottavat suomalaiseen mediaan, myöskin ovat lähempänä koko väestöä näkemyksissään NATOsta. Eli mikään venäjänkielisten demografinen ryhmä ei meidän tarkastelun mukaan ole aivan yhtä positiivinen NATO-jäsenyyden osalta kuin koko väestö olisi, mutta tämä suomalaiseen mediaan vahvasti luottava ryhmä on ikään kuin lähimpänä selkeästi. Eli siinä on hyvin selkeä ero sitten, kun katsoo tätä ryhmää, joka taas luottaa heikosti suomalaiseen mediaan. Eli siellä ollaan todella erilaisissa lukemissa. Tästä nähdään. Eli siellä on hyvin olematon määrä sellaisia ihmisiä, jotka kokisivat, että NATO-jäsenyys on vahvistanut heidän turvallisuuden tunnettaan. No sitten muita väittämiä, jotka liittyvät Venäjän ja Suomen toimintaan, joita vastaajat myöskin arvioivat. Tässä pyydettiin arvioimaan, että kuinka samaa tai eri mieltä he ovat näiden esitettyjen väittämien kanssa. Venäjän viimeaikainen toiminta huolestuttaa minua oli sellainen, josta oltiin eniten samaa mieltä, asteikolla 1–5 3,3, eli siellä vähän keskimääräisen yläpuolella. Taas aika eri mieltä oltiin siitä, että Suomen toimet Venäjän vastaisella rajalla vahvistavat turvallisuuden tunnetta, kuten myös siitä, että Suomi voisi tukea Ukrainaa enemmän, eikä myöskään kovin samaa mieltä olla näistä talouspakotteista. Sellaiset henkilöt, jotka olivat asuneet Suomessa vasta vähän aikaa, eli oletettavasti muuttaneet Suomeen nyt Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen, olivat muita venäjänkielisiä enemmän huolissaan Venäjän toiminnasta, mutta eivät silti erityisen vahvasti myöskään Ukrainan tukemisen osalta samaa mieltä. Eli tämmöinen mielenkiintoinen havainto tehtiin. Näitä väittämiä tarkasteltiin myös sitten koko väestön mielipiteisiin. Näitä oli myös esitetty kansalaispulssissa koko väestölle. Nähdään, että eroavaisuuksia löytyy. Tässä ensimmäisenä tämä Venäjän viimeaikainen toiminta huolestuttaa minua. Nähdään, että venäjänkielisissä on sekä tätä täysin eri mieltä porukkaa selkeästi enemmän, että täysin samaa mieltä porukkaa, eli vähän polarisoituneempi näkökulma tähän kysymykseen selkeästi. No sitten taas Ukrainan pakolaisten osalta nähdään, että koko väestö on huomattavasti enemmän tämän väittämän kannalla venäjänkielisiin nähden, eli tässä on aika suuri ero näiden väestöryhmien välillä. Talouspakotteet ovat myös sellainen, joka ihan selkeästi nyt eroaa venäjänkielisten ja koko väestön mielipiteiden osalta. Eli katsotaan täältä, niin venäjänkieliset ovat hyvinkin suurin osin täysin eri mieltä tai melko eri mieltä tästä väittämästä, ja sitten taas koko väestössä valtaosa on joko täysin tai melko samaa mieltä. Hyvin erilainen suhtautuminen. Ja ehkä kaikista suurin ero tässä, että Suomen toimet Venäjän vastaisella rajalla vahvistavat turvallisuuden tunnetta, niin täällä on todella suuri ero venäjänkielisten ja koko väestön mielipiteissä. Tätäkin kysymystä katsottiin medialuottamuksen mukaan, ja täälläkin hyvin selkeä tulos, että semmoiset venäjänkieliset, jotka luottavat vahvasti suomalaiseen mediaan, ovat oikeastaan näistä kaikista väittämistä selkeästi enemmän samaa mieltä kuin taas sitten nämä henkilöt, jotka heikosti luottavat suomalaiseen mediaan. Nämä erot ovat todella suuria, useiden
asteiden eroja, eli täällä on vaikka ihan 1,6 mennään 3,5, eli todella suuri ero. Tärkeää tässä on ehkä huomata kuitenkin, että myöskään nämä henkilöt, jotka luottavat vahvasti suomalaiseen mediaan, eivät ole esimerkiksi kovinkaan samaa mieltä sen kanssa, että rajatoimet olisivat vahvistaneet heidän turvallisuuden tunnetta tai Suomi voisi tukea Ukrainaa enemmän. Eli ollaan kuitenkin niissä melko matalissa tuloksissa edelleen, vaikkakin ero heikosti mediaan luottaviin on todella huomattava. Ja sitten ne kysymykset, jotka Huoltovarmuuskeskukselle ovat olleet hyvin tärkeitä, jonka esitimme, ja se liittyy tähän poikkeustilanteessa toimimiseen. Aihe on merkittävä, niin kuin Teuvokin tuossa sanoi, että yhteiskunnallinen turvallisuuden ja huoltovarmuuden kannalta on tärkeää seurata eri väestöryhmien luottamusta viranomaisohjeistuksiin. Ja tässä näkee, että tosi positiivisesti ihmiset ovat valmiit osallistumaan poikkeustilanteeseen, esimerkiksi luontokatastrofi, pandemia, sotilaallinen eskalaatio auttamassa ja pelastustyössä mukana oleminen ei ole minkään ryhmän kannalta, paitsi ihan vanhat varmasti ymmärsivät, että heillä ei ole mahdollisuuksia hirveästi auttaa, mutta kaikki muut ovat vastanneet, että täysin samaa mieltä olevat, että osallistuvat siihen. Tämän kysymyksen kohdalla oli semmoinen pieni anekdootti, että useat ensiksi kysyivät, kun tässä kysyttiin, että luottaisin viranomaisten ohjeisiin esimerkiksi siirtymissä tai evakuoinnissa kriisitilanteen aikana, niin ensiksi kysyttiin, että mitkä viranomaiset, mitkä maan viranomaiset, mutta sitten sen jälkeen niin kuin, olivat vastanneet ihan luottavansa siihen. Ja esittyissä väittämissä ei ole suurta hajontaa vastaajien taustatietojen perusteella tarkastettuna, mikä kertoo positiivisen luottavaisen suhtautumisen olevan melkein poikkeuksellisesti niin kuin koko tämän väestöryhmän keskuudessa. Sitten myös kysyttiin, millä tavalla viranomaisten ohjeistuksen tavoittaisivat heitä paremmin, niin 4/5 vastaajista olivat sitä mieltä, että tekstiviesti tavoittaa parhaiten. Vielä yksi ajankohtainen aihe, joka on ollut viimeksi, harhaanjohtavan vaikuttamisen kokemukset, niin siinä ei ole mitään merkittävää eroa vuoteen 2022. Ne on ihan identtiset kysymykset, ja vajaa 1/3 vastaajista koki, että heidän mielipiteensä olisi pyritty vaikuttamaan tarkoituksella harhaanjohtavasti, mutta enemmistö ei ollut sitä mieltä. Osuudet eivät ole muuttuneet merkittävästi 2 vuoden takaisesta, mutta joo, mä tiedän, että tässä vähän enää. Mutta hyvin paljon muutoksia tapahtui siitä, että mikä taho on sen takana. Että useimmin nimitettiin NATOa ja Venäjä, josta NATOn nimenneiden osuus on noussut valtavasti vuodesta 2022. Voi todeta, että kyseisen näitä 4 tahoa pidettiin vaikuttavana tekijöinä. Ja suomalaisen median luottamuksen perusteella havaittiin, että suomalaisen median vahvasti luottavat venäjänkieliset arvioivat keskimääräistä enemmän, että Venäjä on se taho, joka pyrkii vaikuttamaan. Ja kiinnostavaa, että suomalainen tai muiden maiden media ei ole tässä niin kuin noussut, vaikka se olisi luonnollista, jos näin ajatellaan, että kuka yrittää vaikuttaa sun mielipiteeseen harhaanjohtavasti.
Sitten vielä viimeinen kysymysaihe, eli Venäjän sotilaallinen toiminta. Tätä kysyttiin myös 2 vuotta sitten. Pitääkö vastaaja Venäjän sotilaallista toimintaa Ukrainassa oikeutettuna? Tästä kuvasta nähdään, että tulokset ovat hiukan muuttuneet. Se osuus vastaajista, jotka suoraan sanovat, että kyllä he pitävät sitä oikeutettuna, on laskenut 5%. Mutta sen sijaan en osaa sanoa vastaajat, heidän kokonsa, osuutensa on noussut 5%. Eli ikään kuin tämä kysymys on muuttunut epävarmemmaksi vastaajien keskuudessa. Joitain eroja löytyi taustamuuttujista, eli pitkään Suomessa asuneet, ja myöskin iäkkäämmät vastaajat olivat sitten harvemmin tuomitsemassa näitä Venäjän sotatoimia. Myöskin Itä- ja Pohjois-Suomessa asuvat tuomitsivat harvemmin. Medialuottamuksen mukaan nähtiin taas selkeä ero, eli ne, jotka luottavat hyvin suomalaiseen mediaan, tuomitsevat Venäjän sotatoimet selkeästi useammin ja hyväksyvät ne selkeästi harvemmin ja toisinpäin. Ihan hyvin selkeä ero taas näiden 2 ryhmän välillä. Nopeasti vielä käsitellään se, että minkälaisia vapaita kommentteja me saatiin sitten näiden kysymysten esittämisen jälkeen. Melkein kaikki avoimet vapaat kommentit liittyivät sotaan, sen oikeutukseen, siihen liittyviin aiheisiin, ja nämä vastaukset, mitä me saatiin lopuksi, me vielä analysoitiin sen kautta, mitä vastaajat tuohon äskeiseen kysymykseen, eli pitääkö Venäjän sotatoimia oikeutettuna, mitä he siihen olivat vastanneet, eli näiden kategorioiden kautta. Näistä kysymyksistä nousi joitain mielenkiintoisia taustatekijöitä vielä esiin, käyn ne hyvin nopeasti läpi. Eli ne ihmiset, jotka vastasivat tuohon kysymykseen, minkä viimeisenä me esitettiin, että he eivät pidä Venäjän sotatoimia oikeutettuina, omissa vapaissa kommenteissaan pääasiassa tuomitsivat hyvin selkeästi Venäjän toiminnan. He myös ilmaisivat turhautumista Suomen venäjänkielisten venäjämielisyyttä kohtaan omissa kommenteissaan, mutta täältä löytyi kuitenkin myös sellaisia kommentteja, jotka jollain tavalla esittivät lieventäviä asianhaaroja tätä teemaa kohtaan, kuten esimerkiksi USA:n tai länsimaiden osasyyllisyyttä tähän tilanteeseen tai muita tämmöisiä seikkoja, joilla he ikään kuin pehmensivät sitä Venäjän syyllisyyttä tähän tilanteeseen. Eli nähdään, että nämä kaikki vastaajat, jotka sanoivat, että he eivät hyväksy Venäjän sotatoimia, eivät ihan kuitenkaan sitä suoranaisesti tuomitse Venäjän toimintaa ja näkevät siellä joitain sellaisia seikkoja, minkä valossa se olisi ikään kuin ymmärrettävää. Ja tämä on tärkeää huomioida, kun tulkitaan näitä tuloksia. No, ne, jotka sitten sanoivat, että pitävät Venäjän sotatoimia oikeutettuina, niin siellä nyt oli hyvin selkeitä Venäjää tukevia kommentteja, puolustavia kommentteja, perusteluja sille, miksi sota on oikeutettua. Muun muassa Naton itään suuntautuva laajeneminen ja tämän tyyppisiä perusteluita esitettiin, ja siellä oli hyvinkin tämmöisiä äärimmäisiä kommentteja mukana. Mutta sitten ehkä vielä tämä kaikista kiinnostavin ryhmä, eli ne, jotka eivät osanneet sanoa tai eivät halunneet sanoa, mitä mieltä he olivat tästä kysymyksestä. Eli yhteensä reilu 20%, eli 1/5 vastaajista. He kertoivat, että tämä tilanne on heistä tosi monimutkainen, he eivät halua puhua siitä, se on poliittinen, provokatiivinen aihe. He ajattelevat usein, että ei me voida tietää totuutta, mitä täällä todella tapahtuu, että ei tämmöiseen kysymykseen sen takia voi vastata. Osa myös kertoo, että he eivät yksinkertaisesti seuraa tähän liittyen mitään, he eivät halua seurata tähän liittyen mitään, eivätkä tiedä oikeastaan, mitä tässä nyt tapahtuu. Näissä kommenteissa esitettiin myös oikeastaan aika suoraakin Venäjän toiminnan oikeutusta ja muiden maiden syyllisyyttä, esimerkiksi Ukrainan itsensä tai USA:n syyllisyyttä. Tämän viimeisimmän ryhmän perusteella voidaan todeta, että se osuus venäjänkielisistä, jotka pitävät Venäjän toimintaa jollain tasolla oikeutettuna, on suurempi kuin se osuus, jotka suoraan sanoivat, että kyllä pitävät sitä oikeutettuna. Joo, ja näin oli viime selvityksen aikana myös.
Nyt ei ole enää ollenkaan aikaa. Keskeiset havainnot jäävät varmasti niin kuin hyvin tämmöiseksi niin kuin, nopeasti selattaviksi asioiksi. Tärkein ehkä siitä on tämä seuraava, vaikka mielipiteet, ja ei voi puhua niin kuin tämmöistä yleisesti, että kaikki venäjänkieliset ovat tällaisia tai tällaisia, mutta kuitenkin tämän ryhmän ominaisuus on, että eroavat koko väestöstä useissa kysymyksissä. Kun tämän konferenssin mun niin kuin tai säätiön tärkein asia on löytää vastauksia näihin kahteen kysymykseen, kun huomataan, miten tärkeää median luottamus on tämän ryhmän kohdalla varsinkin. Se myös niin kuin heijastuu kotouttamiseen ja siihen yhteenkuuluvuuden tunteeseen, mikä on erittäin tärkeä aina, mutta varsinkin vaikeana aikoina. Ja mä luulen, että tämä konferenssi antaa meille evät säätiölle, jotta me voisimme täydentää meidän raporttia, jonka te voitte tästä nyt ladata. Tämmöisillä suosituksilla, joita me pyritään löytämään meidän sidosryhmien kanssa, siis teidän kanssa. Kiitoksia.